Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Se on taas se päivä, kun Suomi juhlii. Itsenäinen Suomi täyttää 106 vuotta. Onhan tää semmonen aina kerran vuoteen vähän semmonen erilainen päivä. Kun ensinnäkin on vapaa päivä nyt töistä, arki vapaa, sattunut tähän. Ja itsenäisyyspäivä on täynnä perinteitä. Mennään niihin perinteisiin kohta, mutta tänä vuonna niin itsenäisyyspäivä on täältä päin niin harvinaisen kaunis. On pakkasta. Ja on runsaasti lunta tuossa tässä videossa näette sitten pienen pätkän myöskin tuolta ulkonta, että miten lumista täällä päin on. Puut on ihan valkoisena lumesta ja harvoin itsenäisyyspäivänä on tällaista keliä ollut, että on ollut, etten muista vähän aikaan, tosi kaunis keli ulkona. Sen lisäksi tässä videossa nyt näette sitten minun tämän vuoden joulukalenterin. Avataan yhdessä luukku numero 6. Ja sitten näette myöskin joululahja hankinnat osaan. Ei vielä kaikki ole hankittu, mutta muutamaan. Siinä on pari Blu-rayta ja sitten pari vähän tämmöistä uusittu vähän laitteistoa, niin katsotaan ne kohta. Mutta mennäänpäs nyt ensin avaamaan toi kalenteriluukku. No niin, tulin vähän tänne ulkosalle pienelle reippailulle. Niin kun äänestä kuuluu, täällä on lunta. En muista itsenäisyyspäivänä, että olisi ollut tällaista. Siis on ollut lunta, mutta että olisi ollut näin talvista. Pakkasta on semmonen, olisiko täällä joku 8 astetta pakkasta, mutta erittäin hyvä tämmönen talvinen keli. Ja sen takia tässä nyt tämmönen vähän pienempi pätkä tulee. Ja tossa tosiaan näitte jo ton joulukalenteri, ja kun siitä avasin luukun, millainen mulla tänä vuonna on, ja kohta katellaan sitten noita hankintoja, mitä tämän joulun lahjoiksi olen hankkinut, mutta täällä on ihan tosiaan upea talvinen keli. Eli siinä on tämän vuoden joulukalenteri, minkä olen hankkinut, ja täällä on luukku numero 6. Tästä näin aukeaa. Ja sieltä löytyy nyt sitten tämmönen Fazer Mintti, vähän oli hankaluuksia avata. Eli täällä on, nyt kun otetaan tää vielä, niin täällä on tää on suklaajoulukalenteri ja täällä on maitosuklaakonvehti ja sitten täällä on Dumlee löytyy maitosuklaata ja Fazer Minttiä. Eli täällä on tämmönen, tää on tämmönen vähän erilainen kalenteri. Ja siitä saa sitten tommosen edun tosta kalenterista. 25 euroa, kun tosta maksettiin tosta kalenterista. Että olihan toi aika arvokas, mutta siinä on nyt tämän vuoden kalenteri Heksalla. Ja siinä on sitten minun tämän vuoden joulukuusi. Huomaatte siinä tommosen yksityiskohdan. Siinä on
Noi keltaiset joulukuusen pallot, niin siinä on Saipan logo. Minullahan oli tommoset pallot jo aikaisemmin, mutta ne oli niin kuin mustat joulukuusen pallot ja siinä taisikin teksti olla keltaisella. Tuo on nyt se niin kuin se Saipan oikea väri. Vaikka Saipalla nyt huonosti meneekin liigassa, niin on sitä mieltä, että nyt näinä vaikeina aikoina niin on niin kuin kannatuksella hyötyä, niin tuli sitten tommoset ostettua tuohon joulukuusen tai ton joulukalenterin kanssa. Ja siinä on sitten vähän muita kausivaloja, eli sähkökynttelikköä ja lumiukkoa ja tuommoista, että olen jo nämä kausivalot ottanut täällä myöskin käyttöön. Ja kun oli puhetta siitä, että on uusinut vähän laitteistoa, niin tommonen on nyt sitten minulle ilmestynyt. Elikkä Sonin Blu-ray-soitin. Ja se on nyt sitten 4K Ultra HD-skaalauksella. Ja siinä on sitten Bluetoothia ja se löytyy YouTubea ja Netflixiä. Ja siellä se on, ja on tuossa minun laitetaan noin, niin siinä se on nyt sitten minun hyllyssäni. Ja niin kuin näkyy, niin siinä on myöskin toi 3D-skaalaus tuossa laitteessa. Ja tuossa toi Blu-ray-juttu, niin oikeastaan se on nyt vähän sen takia toi Blu-ray tuossa, että muistatte, että minulla, tai mainitsin siinä, kun tein sitä synttärivideota, että minulla oli se työpaikalta saatu 100 € arvoinen lahjakortti. Niin nyt sitten ajattelin, että mihin sen nyt sitten käytän, ja tuossa Prismassa, mikä on tässä lähellä, niin siinä toi vastaava laite olisi maksanut 150. Mutta minun työkollegani sitten katsoi, että tuolla verkkokauppa.comissa toi vastaava laite, niin se oli 137 €. No, me sitten tehtiin niin, että se minulle sieltä tilattiin ja minä sitten sillä lahjakortilla maksoin osan siitä ja loput sitten rahana ja sitten minun toi työkollegani ottaa sitten sen minun vanhan Blu-ray-soittimen vaihdossa, mikä täysin toimiva on sekin, niin tehtiin tämmönen diili ja se oli ihan reilu veto. Et se on niinku yksi tämmönen joululahja. Ja siinä on sitten toinen. Nykyisin on tommonen netti, millä täällä sitten operoidaan. Ja tossa on yhdet Bluetooth-kuulokkeet. JVC:n Bluetooth-kuulokkeet. Nämä hankin. Oli nämä maksoi 10 nämä kuulokkeet tuossa Prismassa, City Marketissa. Siinä oli tommonen tarjous ja siinä on sitten ensi vuodelle kalenteri. Tuli myöskin hommattua sitten niinku tavallaan joululahjaksi. Ja sitten on perinteiseen tapaan tullut aina näin ennen joulua, niin otettu muutama leffa hyllyyn. Tässä on 80-luvun yksi parhaimpia, tai ei nyt parhaimpia, mutta yksi näistä komediaklassikoista, Spies Like Us, Chevy Chase, Dan Aykroyd ja Mitäs me vakoijat on tämän nimi suomeksi. Tämä tuli otettua. No sitten totta kai Indiana Jones and the Dial of Destiny, tämä uusin ja nyt todennäköisesti viimeisin Indiana Jonesi. Minulla ne aikaisemmatkin on tuosta, tai löytyy tuosta hyllystä, taisi olla. Olikohan toissa jouluna
Siis ei viime vuonna, mutta siis toissa jouluna 2021, kun tuli otettua toi Indiana Jones-boksi, missä oli sitten nämä neljä ensimmäistä Indiana Jonesia ja ekstrat vielä päälle. Ja nyt sitten tuli toi Dawn of Destiny. Ton kohdalla täytyy sanoa, että oli aika nopeeta toimitusta, nimittäin semmonen verkkokauppa kuin Futura Movie Shop, niin sieltä otin ton Indiana Jonesin. Panin sen niin kun ennakkotilasin sen, eli varasin sen niin kun ennakkoon, että sen varmasti saa. Ja siinä oli niin, että 5. päivä joulukuuta on sitä tuotetta heitä tuolla varastolla, siis siellä, mistä ne nyt lähtee ne leffat. Niin joulukuun, olikohan se nyt joulukuun ensimmäinen päivä, mutta kuitenkin niin viikkoa aikaisemmin, mitä sen leffan piti olla siellä niin kuin varastolla, niin minulle tuli toi uusi Indiana Jones. Se oli todella nopea toimitusaika. Ja tosta leffasarjasta tuutte sitten saamaan arvostelun kaikista Indiana Jones-leffoista mukaan lukien toi uusin. No sitten oli vielä pari muuta. Eli siinä on kahden leffan kokoelma Sonicki. Nämä Sonic-elokuvat, eli Sonic 1 ja Sonic 2. Sonic 1 kerkesin käydä elokuvateatterissa katsomassa just ennen kuin korona pisti leffateatterit kiinni, mutta tämä kakkonen, niin kakkosta en ole vielä ehtinyt katsoa. Ja sitten on, kun tuli pelattua lapsena Nessillä tätä Super Mario Brosia, niin otin tämän animaatio version tästä Super Mario Brosista, ja tämän on ehtinyt jo katsoa, ja kyllä se nyt itselleni muistia toi mieleen noista peleistä. Et noin kaikki leffat tuli tilattua nyt, kun tuolla CD-onilla oli toi Black Week, eli tää Black Friday-tempaus, niin toi Super Mario Bros. Elokuva olisi maksanut, olisikohan se ollut 19,95, niin nyt sen sai Black Weekiltä, niin sen sai, oliko se 8,95. Sonicki, toi tuplakokoelma, niin se oli myöskin 9,95 oikea hinta. Tai siis nyt hinta, minkä maksoi, mutta se olisi maksanut oikeasti kansa kuin 18 euroa. Ja Spice Lai Kassa oli myöskin semmonen, olikohan se nyt 8,95 sen hinta. Et todella edullisesti, kun ne sain, niin pistin tilaukseen. Mutta näistä oikeastaan, niin toi Mitäs me vakojat oli niin kuin hankintalistalla. Ja sitten toi uusi Indiana Jones, mutta nyt kun nämä oli nämä Sonicit ja Super Mario oli sitten tuossa niin kun myöskin tarjouksessa, niin tuli sitten tilattu ne leffat. Ja nyt niin kuin olette varmasti pannut merkille, niin näitä videoita on tullut tässä aika tämmöiseen tasaiseen tahtiin, ja siihen on nyt aika hyvä syy. Nimittäin itse pystyn nyt tällä puhelimella editoimaan nämä videot. Eli löysin tuota Play-kaupan kautta semmoisen editor tai semmoisen editorisoftan, millä pystyy sitten editoimaan pätkiä ja lisäämään sitten tekstejä ja muita efektejä. Ja sitä tavalla sen saa sitten suoraan tehtyä puhelimen kautta. Ja sitten siinä oli myöskin se, että sen sai suoraan sen ohjelman kautta niin ladattua sitten YouTubeen. Niin ei tarvitse sit sitä tehdä enää, että siirtää ensin pätkät tietokoneelle. Tietokoneella videoeditoriohjelmalla liittää ne pätkät yhteen ja tekee tekstit niihin ja muita. Ja sitten erikseen sitten siitä tekee sen softan, vaan nyt pystyy puhelimella tekemään kaiken tämän. Se on huomattavan paljon helpompaa. Kaksi niitä länkkärispesiaalia on tullut jo. Ja sitten se bonusjakso, mistä puhuin, että siinä on se Bud Spencer ja Terence Hillin vielä ne länkkärit, niin se tulee sitten itsenäisyyspäivän jälkeen jossain vaiheessa. Että nyt videotuotanto tälle kanavalle tulee lisää kasvamaan. Mutta joo, tämä itsenäisyyspäivä, niin
Tämä on jollain tavalla vähän historiallinen. No, historiallinen se on siinä suhteessa, että tänä vuonna niin Sauli Niinistöllä on viimeiset linnanjuhlat, mitä Sauli Niinistö nyt sitten isännöi. 2012 vuodestahan saakkahan Niinistö on tuolla linnassa linnanjuhlia pitänyt. Ja tänä vuonna on nyt sitten viimeiset linnanjuhlat Niinistön isännöimänä. Ensi vuoden tammikuussa on sitten meillä uusi presidentti, tai valitaan uusi presidentti, siellä on silloin vaalit tulossa, mutta siinä mielessä tämä on historiallinen hetki, että taas yksi valtakausi niin kuin Suomen presidentin ollessa päättyy, että Niinistön ura presidenttinä loppuu nyt sitten, ja nämä on sitten sen viimeiset juhlat tänä vuonna. Siellä on, ja se näkyy myöskin siinä teemassa, linnanjuhlien teemassa myöskin. Mutta Mutta niin kun, joo. Ja onhan tää hieno. Suomi on 106-vuotias nyt ja näin päin pois. Ja eipä tässä nyt sillä tavalla TV:stä tulee enää perinteiset ohjelmat, Tuntematon sotilas ja Itsenäisyyspäivän paraatia ja kaikkea muuta, niin ei tässä oikein mitään hirvittävän erityistä sillä tavalla ole. Mutta toi on tosiaan toi Niinistön viimeiset linnanjuhlat, niin se on nyt mielenkiintoista sitten katsoa, että minkälaiset juhlat siellä on. Ja en tiedä. Noista lahjoista, niin vielä sen verran, että tosiaan nyt noi lahjat on, mitä tuohon on hankittu, niin ne on nyt hankittu niillä rahoilla, kun minulle tuli sitä synttäreiden kunniaksi tuli lahjarahaa. Niin nuo nyt on sitten noilla lahjarahoilla hommattu noi kaikki kalenterit ja noi elokuvat ja kaikki muut tommoset, niin on tullut hankittua. Ja eipä siinä. Jossain vaiheessa täytyy sitten ruveta noita 4K-leffoja hankkiin. Niitä itselläni ei ole vielä yhtään tuossa hyllyssä, kun niiden hinnoittelu on vielä vähän arvokasta, mutta ehkä jossain vaiheessa se sitten eteen tulee. No mitä sitten tämä loppuvuosi tosiaan pitää sisällään tällä kanavalla, niin yritän vielä tehdä, jos kerkeän, niin yritän katsoa tuon uuden Indiana Jonesin ja tehdä siitä Indiana Jonesista sen arvostelun. Jos ei se tule ennen joulua, niin se tulee sitten siinä joulun ja uuden vuoden välissä, kun siinä on minulla lomaa, niin siinä on aikaa sitten katella se elokuva. Todennäköisesti niin ennen joulua saattaa vielä jonkinlainen joulutervehdys tulla. Mutta sitten se uuden vuoden perinteinen juhlimisvideo tulee. Tänä vuonna se onkin vähän erilainen. Kerrotaan se nyt tässä, niin meillä on perinteisesti varattu pöytä Rossosta, mutta nyt se pöytä on varattu jo siihen alkuiltaan aikataulullisista syistä. Eli Imatran kaupungilla on tänä vuonna kello 20 uuden vuoden aattona ilotulitus ja koskinäytös, jossa on jotain valotehosteita ja muita, johtuen siitä, että Imatran 75-vuotisjuhlavuosi tulee päätökseen ja on tavallista juhlavampi ilotulitus tehty, niin mennään ensin syömään ja sitten mennään katsomaan se ilotulitus. Ja sen jälkeen sitten kello 20 jälkeen niin
seurataan sitä ilotulituksen juhlintaa muuten sitten täällä päin. Katsotaan sitten toivottavasti keli sallii, että saadaan nähdä ilotulituksia. Se on nyt ainakin perinteisesti tulossa. Ja katsotaan nyt sitten urheilukatsauksia tulee. Ensi vuosi on taas hurja urheiluvuosi. Siellä on Pariisin olympialaisia, siellä on vaikka mitä tulossa, niin mennään niihin sitten myöhemmin. Mutta tässä teidän nyt tämmönen pieni itsenäisyyspäivän video. Viettäkäähän itsenäisyyspäivää perinteisin menoin, kuka kukin niitä viettää. Ja ei muuta. Pankaa mukavasti tullut palautetta muutamilta tuohon Lännen elokuva-spesiaaliin. Ja tosiaan Indiana Jonesit on sitten arvostelussa jossain kohtaa ja katsotaan mitä muita leffoja se tulee, mutta tällaista tänään ja ei muuta kuin hyvää itsenäisyyspäivää kaikille.